Ai vittu! Ei mun pitäis saatana ryssiä, ai vittu! Suoran takaa pois! Ai vittu mun pakara saa! 2-1! Vituttaa! Aleksi, kato nyt tot maalia! Vittu mä saan Kato sitä maalia ja ihaile! Mähän sanon, että mulla on pari ylläriä hihas. No aina toi perus vittu maalia. No mä voin. Vittu toi taklaus. Kato. Äkäsittää. Ei tiedä. No kato nyt Sakke tänne. Renka. No, mitäs saa? Ei mitään. On muuten helvetin hyvä säähälys. Noniin. Noniin. Mitä? Vetäkää nyt uusiksi pari kertaa, niin tulee parempi. Vittu koko päivää. Siinä. Vittu on kyllä paska kuva, saatana. Mitä vittua? Hei oikeesti, miksi tässä on nää vitun paska kuva? Kyllä tässä nyt jumalauta. 2 vastaan 1, katsotaan kumpi on. 2 vastaan 1, eikö sen pitäis olla 1v1? No ihan Vittu tää kusee, mä sen sanon tässä suoraan. Ihan no vittu sit sä leikkaat. No vittu kun näkyy pelkkä sun muna tossa kuvassa, niin vittu. Hyvin menee vittu.